No moi! Tänään on monesko päivä nyt on? 6. päivä? Eiku 4. päivä? Onko tämä 4. päivä? Torstai ja ollaan oltu bloggaamatta 2 kokonaista kuukautta. Meillä on oikeasti ollut ihan hirveästi tekemistä ja ollaan saatu ensimmäiset laskut nyt ulos. Mitäs Anu teet siinä? Juon kahvia. No niin, tätäkin me ollaan tehty täällä paljon. Mutta sä teet meidän nyt omaa portfoliota siinä nyt valmiiksi. Joo, että joskus pääsis pusertamaan itsensä ulos tästä koulusta ja voisi keskittyä ihan niin kuin jopa oikeisiin töihin. No niin, hyvä. Hei minultakin. Ollaan täällä uudessa toimistossa oltu nyt ehkä kuukausi tai ehkä vähän kauemmin. Ja ei olla tosissaan päästy blokkailemaan hirveästi, kun on ollut tekemistä. Ja tämä viikko on meillä mennyt nyt sitten kesäloma alkoi ja tämä viikko on mennyt sitten portfolioiden tekemisessä. Että huomenna on perjantai ja toivottavasti saadaan nämä valmiiksi. Eipä sen kummempaa muuta. Palataanpa ensi viikolla. Moi! Moi!